Ränniin, mutta suoraan Törnbergin. Ja Berglundin laukaus ohittaa Montoyan. Ja mistä tilanteesta tuo lähteekään? Yhdysvallat purkaa maalin takaa kiekon ränniin ja suoraan ruotsalaisille, suoraan Törnbergille. Ja näin Ruotsi siirtyy avauserän lopulla Berglundin maalilla 1-0 johtoon. Siinä niin kapteeni Stewart miettii kyllä tuota ratkaisua vielä pitkään. Ja Berglundin maailmanluokan viimeistely. Näin USA keskellojen kautta uusi vauhti. Se haetaan ja sieltä maalin edestä Cam Fowler tasoittaa ottelun avauserän loppuhetkillä. Nopeasti kääntyi Yhdysvaltain peli keskialueelta takaisin hyökkäysalueelle. Ja pakin paikalta Cam Fowler on luikerellut sinne linjan taakse, jossa hän mailoineen on välissä. Avausmaali Fowlerille. Stefanin hyvä haisto, hyvä lätty ja Fowlerin ohjaus. Daniel Fernholm ei pysty pitämään päätyyn. Montoya yrittää harhauttaa, mutta hukkaa kiekon ja Ruotsi iskee! Al Montoya USA maalilla hölmöilee ja Ruotsi iskee saman tien. Rüger, todella pitkä vaihto hänellä alla, varmaan yli minuutti, mutta nyt se kannattaa, nyt se kantaa hedelmää. Vähän myöhemmin Ruotsin joukkueeseen leimattu Rüger tekee tässä. Katsokaa Montoyan harhautusta. Kenet hän luulee huijaamansa? Tedenby riistää kiekon ja Rüger kärppänä paikalla. Ruotsi jälleen johtoon 2-1. Ekman Larsson. Sjögrenin hyvä jättö viereen, saa kiekon uudelleen Erikssonilta. Sjögrenin laukaus, joka valuu maaliin. Ei ole Montoyan ilta tämä. Ruotsi 3-1 johtoon, kun toinen erä vähän yli puolivälin. Ja Tre Kronor juhlii. Tästä on tulossa tätä menoa sille tärkeitä pisteitä välisarjaan. Näinkö se kone käynnistyy? Sjögren avausmaali. Tässä vielä tuo avaus Jimmy Erikssonille. Hyvä jättö. Sjögren ampuu. Lähestulkoon läpi Montoyan tuon kiekon. Kainalosta 3-1. Törnbergin maalin takana Berglund. Nyt on tilaa katsoa. Antaakin maalin eteen ja enempää ei Berglundkaan tarvitse. Voi syntyä tuhoisaa jälkeä. Törnberg. Antaa sinne maalin eteen ja Montoya ei näe kiekkoa. Berglund näkee, kuittaa ja 4-1 Ruotsille. Jokohan Montoya lähtee maalinsa sulta pois. Patrick Berglund jälleen. Neljäs maali hänelle tähän turnaukseen. Ja tässä vielä tilanne. Sitä maalin takaa kiekko kimpoaa luistimista yllättäen Montoyalle ja Montoya ei tiedä mitä tehdä. Ja laukaus suoraan Valliniin. Sjögreniä tavoiteltiin, Wallin ei saa kiekko haltuunsa Smith-alueelle. Wheeler yrittää vielä syöttää Gostadille ja lopulta kiekko kimpoaa maaliin, joten USA kaventaa 2-4. Kun 9.30 jäljellä ottelun kolmatta erää. Victor Fast antautuu toisen kerran. Wheelerin toinen maali turnauksessa. Smith kiekko alueelle, siihen Wheelerille. Meneekö tuo suoraan vai ottaako kimmokkeen puolustajasta? Tuo menee kyllä vähän Fastin piikkiin. Tuo vain siirto maalille. Jere Paitsio. Brown vastaan Ekman Larsson. Ekman Larsson hoitaa hienosti tilanteen. Sjögrenillä vähän vaikean paikkaan syöttö. Eriksson tulee alueelle.
Jimmy Eriksson laukoo ja laukoo maalin. Jälleen Montoya untemailla, kyllä ailahtelee tällä miehellä peli. Pelin sisällä valtavasti. Ja Jimmy Eriksson iskee tämän maalin. Avaus maalimiehelle. Pitkältä leikkaa sinne keskelle ilman maskia ranteella. E-pisteiden kaarienkin takaa jopa. Ja Montoyalla on imurinappi päällä. Sjögren edelleen kiekon kanssa. Petrasek. Petrasekin laukaus uppoaa maaliin. Ruotsi juottaa myrkkyä nyt USA:lle, joka sikailee tämän ottelun.